Antero Hynynen, White Drive, kysyjä vastaa palsta. Aiemmassa videossa käytiin läpi Lauran kysymystä, että minkälainen on hyvä valmentaja. Nyt jatketaan aiheen parissa ja vastataan kysymykseen, että mitkä ovat tärkeimpiä asioita, mitä valmentaja voi omalle valmennettavalleen antaa. No, nyt voidaan lähteä liikkeelle vaikka siitä, mietitään, valmentajia on paljon erilaisia ja heillä on yleensä aina jotain annettavaa ottelijalle, vaikka tämä olisi kuinka kokenutkin jo, niin aina voi eri valmentajalta oppia uusia asioita. Jotkut valmentajat ovat erityisen hyviä vaikka jossain tekniikassa, kiertopotkussa, lähiottelussa tai lyömisessä. Jollakin valmentajalla voi taas olla paljon annettavaa ottelufysiikan kehittämisessä tai monessa muussa osa-alueessa. Jollakin valmentajalla voi olla useita osa-alueita, missä on vahva, mutta yleensä kuitenkin vaan on yksi osa-alue, mikä on valmentajalla erityisen hyvä. Ihan siitä syystä, että päästään tälle tasolle, niin se vaatii paljon keskittymistä kyseiseen osa-alueeseen. Ja totta kai eri valmentajilta saadaan silloin aina erilaisia tekniikoita, erilaisia harjoitustyylejä ja niin poispäin. Ja oikeastaan mikä siinä onkin tärkeämpää on se, että on käsitys, missä ollaan menossa ottelijan uralla, mihin suuntaan hänen kehittymistään kannattaa viedä ja mitkä on hänen vahvuuksiaan. Silloin on paljon helpompi antaa hänelle sen tyyppistä valmennusta, mikä sopii hänen ottelutyyliinsä ja hänen vahvuuksiinsa. On tärkeää pystyä ymmärtämään sitä kokonaiskuvaa. Ja oikeastaan tässä, niin kuin, mikä mä näkisin, että mitä valmentajalla on annettavaa, mikä on semmoinen tärkein asia, mitä hän voi antaa, niin liittyy aina siihen tilanteeseen, missä ollaan. Ihan samalla tavalla kuin ottelussa se, että mikä on hyvä tekniikka tai mitä on järkevää tehdä seuraavaksi, niin riippuu siihen tilanteesta täysin. Ei ole olemassa yhtä oikeaa vastausta, että nyt mä teen aina tämän kyynärpäälyä, niin se aina toimii. Ei, vaan se riippuu tilanteesta. Samalla tapaa valmennettavan kehityskaaren, missä vaiheessa ollaankin, niin siellä tarvitaan sitten sitä pelisilmää valmentajalta. Ja jos on joku osa-alue, mitä valmentaja ei osaa opettaa omalle valmennettavalleen, niin hyvä valmentaja silloin antaa hänelle mahdollisuuden hakea sitä oppia muualta, ohjaa ehkä toisen valmentajan juttu sille, tai sitten itse opettelee sen kyseisen asian niin, että voi valmentaa sitä eteenpäin. Ja tässä niin kuin tiivistettynä se, mitä voi antaa, on sellainen joustava kasvuympäristö, mikä mahdollistaa sen jatkuvan kehityksen. Sitä ei oikeastaan voi sen paremmin sanoa, ei ole olemassa yhtä oikeaa vastausta, koska kaikki riippuu tilanteesta. Hyvä, mutta siinä oli nyt vähän ajatusta siihen, että mitä valmentaja voi, mikä on tärkein asia, mikä voi valmentaja antaa ottelijalleen, tosiaan joustava kasvuympäristö. Ei valitettavasti pystyisi mitään suoraa vastausta tähän antamaan, mutta toivottavasti tästä nyt saa jotain ideaa. Kiitoksia Laura vielä kerran tästä kysymyksestä. Seuraavassa videossa mennään sitten aiheeseen, minkälainen on hyvä valmennettava. Antero Hynynen, Muay Drive.